Eli rekisteröinti Karkon palveluun tapahtuu menemällä station.karko.fi, painamalla täältä rekisteröidy. Tässä meillä on esimerkkiyritys, joka nyt tänne rekisteröityy. Hyväksytään henkilötietojen käsittely, ja me ei tosiaan käytetä näitä henkilötietoja mihinkään tämän palvelun ulkopuoliseen markkinointiin, eikä myydä eikä luovuteta niitä kolmansille osapuolelle. Stationin rekisteröinti tapahtuu tosiaan syöttämällä tiedot tähän näin. Ja näin ollaan päästy järjestelmään sisään. Sä saat myös aktivointisähköpostin sun sähköpostiisi, jossa on linkki, ja sun on hyvä aktivoida se sun käyttäjä viikon sisällä siitä, kun sä oot tänne rekisteröitynyt. Mutta tässä vaiheessa sä voit jo alkaa ottaa Payvisoria käyttöön. Payvisor on toistaiseksi Cargo Stationin ensimmäinen integraatio, joten se on ainoa, joka täällä palvelussa näkyy. Me voidaan tästä painaa vaan, että otetaan käyttöön, ja sen jälkeen voidaan siirtyä konfiguroimaan. Ensimmäiseksi sun täytyy kirjautua Paytrailin kauppiaspaneeliin, ja sieltä avata valikosta kauppiastili, ja sieltä sä löydät kauppias-ID:n ja sen lisäksi kauppiasvarmenteen, jotka sä voit syöttää tänne palveluun. Ja näitä me tarvitaan siihen, että me voidaan hakea tietoa Paytrailin rajapinnasta. Sitten sun täytyy kirjautua NetVisoriin, ja sä sieltä pääset ohjelmistorajapintatunnuksiin, ja sieltä luot ohjelmistorajapintatunnukset, ja kopioit sieltä ne tiedot, ja annat ne tähän, ja sen lisäksi syötät yrityksen Y-tunnuksen. Sitten vielä kysyt kirjanpitäjältä, että mihin kirjanpitotileille nämä kulujen debit ja credit pitäisi kirjautua, ja ilmoitat myöskin kirjanpitäjälle, että hei, sä olet saamaan sähköpostia tästä palvelusta, ja annat tosiaan tähän näin nämä tiedot, ja sitten voit painaa Activate Payvisor, ja nyt Payvisor on sun käytössä.